täytyy tunnustaa, kun Matilda sanoi, että paikka tarvitaan jo tänään, minua hermostutti. Mutta sinun kanssasi tiedän, että teemme sen ajoissa. Mikään ei voita parasta ystävää, vai mitä? Kaikki on mahdollista, kun tuntee toisen niin hyvin kuin me toisemme. Mitä tuo oli? Jokin hirviö hyökkää kaupunkiin tai jotain. Mikä se nyt on? Joku olento ikimetsästä vai? Se taitaa olla jonkinlainen mörkö tai jotain. Sanoitko mörkö? Se löysi minut! Mistä sinä oikein puhut, Bonbon? Minä en ole Bonbon, vaan erikoisagentti Sweetie Drops. Minä teen töitä Canterlotin salaiselle hirviötiedustelulle. Tai siis tein, kunnes mörkö katosi Tartaroksesta joku vuosi sitten. Mitä sinä oikein selität? Kun se karkasi, koko toimisto piti häivyttää. Kaikki todisteet järjestön olemassaolosta piti tuhota. Celestia vaati kiistämään aivan kaiken. Mitä? Sen mörön pyydystäjä olin minä. Minun piti piiloutua tänne Ponyvillen ja ottaa nimi Bonbon. En arvannut, että se löytäisi minut. Mutta nyt se löysi. Tarkoitatko sinä, että ystävyytemme perustuu valheelle, vai? Olen pahoillani. En voinut kertoa turvallisuutesi vuoksi. Mutta lounaat, pitkät keskustelut, penkit, joilla istuimme. Oliko kaikki valetta? Se oli todellista. Olet kaikkein paras ystäväni. Minun pitää piiloutua väkijoukkoon ennen kuin joudut vaaraan. Tavataan sitten häissä. Selvä, mutta tästä kyllä vielä puhutaan.